Liian monet meistä ovat huomaamattomia. Kukaan ei huomioi heitä. Aika raaputtaa heidät pois. Ajatusten fissioreaktiot kampittavat osan meistä. Pelko sulattaa mielemme ytimen. Emme hallitse aikaamme, emme hallitse elämäämme. Liian monet meistä tahtovat meidän sotivan. Kulutusyhteiskunta kuluttaa liian monet meistä loppuun. Kulutusihmiskunta kuluttaa oman tulevaisuutensa loppuun. Liian monelle meistä oikeus kuluttamiseen on tärkeämpää kuin oikeudenmukainen yhteiskunta. Me olemme kuuroja ja sokeita. Liian monet meistä eivät välitä mistään mitään. Jääkiteet kiiltävät asfaltissa.